Miten olisi pitänyt tehdä ainakin hänen mielestä? Vaikka olen pihalla tupakalla, niin ämmä jatkaa saarnaansa. Ääni kantaa pihalle, ei auta vasta melukuulokkeet. Millä hän tuon hiljentäisi, ettei naapurit häiriintyisi? Saako tuosta saman kuin ihmisestä? Alkaa tässä hermot mennä. Jos anopin pistää kylmäksi, niin minne ruumiin heittäisi? Hiekkakuoppaan vai kanavaan, vai voimalaitoksen kattilaan? No, nyt se tunkee jo pihalle, enkä ole tehnyt mitään ruusupuskille. Pihakin on haravoimatta, kesäkalusteet kasaamatta. Ääni anopilla voimistuu, kun huomaa kuolleen luumupuun. Se oli hänen enonsa tontilta, ja nyt se on minun ongelma. Pitäis nyt ämmä jo turpansa kiinni, sen ääni säikyttää pikkulinnutkin. Ymmärrän hyvin hänen ukkoaan, joka alle 50-vuotiaana meni kuolemaan. Jos anopin pistää kylmäksi, niin minne ruumiin heittäisi? Hiekkakuoppaan vai kanavaan, vai voimalaitoksen kattilaan? Anoppi käskee kukkapenkin kaivamaan, että saadaan lupiinit kasvamaan. Taidan kaivaa vähän syvemmän, sitten anopin lapiolla yllätän. Kesällä kauniisti lupiinit kasvaa, ei anopin ääni enää rassaa. Nyt voi juoda rauhassa kaljaa, kun anoppi kukkapenkissä makaa.